Moikka! Tervetuloa Mikon polulle. Mä oon Mikko Lehtinen, ratkaisukeskeinen valmentaja Turusta. Mä oon tosi kiinnostunut ihmisistä. Mä oon kiinnostunut siitä, että mikä tekee just susta ainutlaatuisen ja erikoisen, unikin yksilön. Mä pyrin aina ottamaan ihmisen kokonaisuutena huomioon, eli me ollaan paljon enemmänkin kuin se, että miten me syödään tai miten me ollaan nukuttu viime yö, mitä traumoja meillä on tai millainen ilma ulkona on. Sekin vaikuttaa paljon meidän fiilikseen. Me ollaan siis meidän kokonaisuuksien summa ja sen takia mä tykkään yhdistää monenlaisia eri metodeja työskentelyyn mun asiakkaitteni kanssa. Mä lähden aina jokaisen asiakkaan kanssa tyhjältä pöydältä ilman mitään ennakko-olettamuksia tai ajatuksia niin, että sä tulet kohdatuksi mun kanssa joka kerta just sellaisena kuin sä olet. Jos tää yhtään resonoi, niin voit matalalla kynnyksellä laittaa mulle viestiä tai soittaa ja katsotaan, että millaiseksi se meidän yhteinen polku mahdollisesti muodostuu.